liittykää veljeskuntaa. Mä voin sanoa teille, että nyt kun nämä striimit alkaa, noin veljeskunnan paikat menee niin äkkiä, että myöhemmin vittu jengi on tälleen, olisi pitänyt vaan liittyä tuolla hinnalla, lukita se vittu kuukausihinta. Myöhemmin hinta nousee. Että mä sanon suoraan, että jos teet kiinnostaa school.com kautta Elias, kannattaa liittyä vittu nyt. Et liity, myöhemmin itket sit. Legit. Me pidetään velistä huolta. Onks tää veljeskunta laillinen juttu? Se on puoliksi laillinen. Me vähän niinku kerrotaan siellä kaikki ne vitu salaisuudet, niin mä en tiedä, onks ne vähän niinku silleen, me kerrotaan vähän niinku tieto, sä teet tiedon, mitä sä haluut. Jos sä oot tehdä rahaa, tieto toimii. Laillista on laillista. Jos haluat tehdä epälaillisesti, mä en promo sitä, mut voi tehdä, mut me tehdään sellaisia vittu juttuja siellä, että jengi tekee väkisin rahaa siellä. Väkisin sille. Me ei piotella vittu mitään. Ei oo mikään vitun Aalto-yliopisto, missä vittu pitää vittu tehdä jotain bullshit-juttuja vittu, ei voi tehdä mitään. Me vittu retumäksätään, me opetellaan kaikki asiat siellä.